Moi ja tervetuloa mun kanavalle. Mun nimi on Ansu ja tää on mun eka sunnuntai-illan murhamysteeri. Eli mä käyn pikaisesti läpi, mitä nämä videot on. Mä oon päättänyt tehdä joka sunnuntai tämmösen videon, joka liittyy johonkin tosielämän rikokseen. Ja mua ei niinkään kiinnosta semmoset keissit, missä on ihan järjetöntä väkivaltaa, vaan ehkä enemmän semmoset, jos on joku psykologinen ulottuvuus, jota voisit sen videon lopussa analysoida jotenkin. Jos sua kiinnostaa tämmöset videot, niin jatka kattelua. Tän sunnuntain aiheeksi mä oon valinnut sellaisen keissin kuin John Listin tapaus. Ja tää oli aikanaan Jenkeissä todella kuuluisa tapaus, että varmaan jotkut teistä, jotka tykkää katsoa näitä tosielämän rikosjuttuja, niin varmaan oottekin kuullut tästä, mutta niille, jotka ette ole kuullut, niin tää on todella mielenkiintoinen. Tää oli pitkään tämmönen ratkaisematon rikos, ja tää keissi itse asiassa ratkesi vasta melkein 20 vuoden päästä siitä, kun tää itse rikos tehtiin. Ja tää keissi ei ole niinkään sellainen who did it -keissi, vaan tässä on ehkä mielenkiintoisempaa se, että miten tämä John List päätyi tekemään nämä kauheat teot. Mutta eka mä haluan käydä vähän tätä Johnin historiaa ja sitten sen perhe-elämää ja loppujen lopuksi me tullaan niihin rikoksiin. Eli John List syntyi syyskuun 17. päivän vuonna 1925 saksalais-amerikkalaisille vanhemmille John ja Alma Listille. Ja John ja Alma oli superuskonnollisia, ne oli luterilaisia ja tämä luterilaisuus oli todella keskeinen osa niiden elämää ja niiden kasvatustyyliä. Ja Johnin faijasta mä en löytänyt ihan kauheasti tietoa, mutta siitä sanottiin, että se oli armeijassa töissä ja sitten se toimi pyhäkoulun opettajana. Ja tuossa Johnin äidistä sanottiin taas, että se oli ylisuojeleva, superhallitseva ja voimakas tahtoinen. Kun John oli 18-vuotias vuonna 1943, John päätti mennä armeijaan ja se päätyikin sitten palvelemaan toisen maailmansodan aikana laboratorioteknikkona. Vuonna 1946 John vapautui armeijasta ja tämän jälkeen se matkasi Michiganin osavaltioon ja siellä pääsi Michiganin yliopistoon, jossa John hankki itsellensä itse asiassa 2 tutkintoa. Se sai kannin paperin liiketaloudesta ja maisterin paperit kirjanpidosta. Tämän jälkeen valitettavasti kyllä Korean sota kehittyi siihen pisteeseen, että John kutsuttiin takaisin armeijan palvelukseen. Ja vuonna 1950 John matkaskin Virginian osavaltioon semmoiseen kuin Justicein sotilastukikohtaan. Ja tällä sotilastukikohdassa ollessaan John itse asiassa tapasi sen tulevan vaimonsa Helen Morris Taylorin. Ja miten tämä John ja Helen tapasi? Eli eräänä iltana toi John ja sen armeijakaveri päätti, että ne menee viettää vapaa-iltaa paikalliseen keilahalliin. Ja kun ne pääsi sinne keilahalliin, niin ne näkee, että siellä oli 2 viehättävän näköistä nuorta naista. Ja koska John oli hirveän ujo ja se oli aika semmoinen jäykkis tyyppi, eikä se oikein niinkö ollut muutenkaan sosiaalisesti hirveän lahjakas, niin se jotenkin niinkö jättäytyi vähän taka-alalle. Ja tämä Johnin kaveri, joka oli paljon puheliaampi kaveri, niin se meni juttelemaan näille naisille. Ja kävikin ilmi, että nämä 2 naista oli sisaruksia ja se nuorempi niistä sanoi, että ne oli itse asiassa lähtenyt sinä iltana keilaa, koska ne tarvisi sille vanhemmalle siskolle jotain muuta ajateltavaa, koska sen vanhemman sisaruksen Helenin aviomies oli vastikään kuollut Korean sodassa jättäen sen leskeksi ja yksinhuoltaja. Niillä oli yhteinen lapsi, 7-vuotias Brenda-tyttö. John ja Helen ei itse asiassa alkanut ensiksi seurustelemaan, vaan sen Johnin armeijakaveri alkoi eka seukkailemaan ton Helenin kanssa, mutta niiden suhde ei kestänyt kauan ja saman tien kun ne eros, niin John päätti, että nyt hänellä on hieno tilaisuus tässä ja se meni ja pyysi Heleniä ulos ja Helen suostui. Ja ne alkoi deittailemaan pian sen jälkeen. Ja Johnista sen verran, että kun se oli luterilainen, luterilaisuus oli sille tosi tärkeä juttu. Ja sen luterilaisen uskonnon mukaan, niin esiaviollinen seksi oli syntiä. Ja John siis ajatteli, että hän aikoo harrastaa seksiä vasta, kun hän on mennyt naimisiin jonkun kanssa. Mutta Helen jotenkin ilmeisesti sai hänet ylipuhuttua. Ja ei siitä kestänyt kauaa, kun Helen tuli kertoa Johnille, että hän on raskaana. Ja Johnille tämä uutinen oli ihan kaamea shokki. Se ei oikein tiennyt, että mitä hän olisi voinut tehdä. Se ei ollut ollenkaan sen suunnitelmien mukaista, että hänelle tulisi lapsi. Eikä se tuntenut Heleniä muutenkaan hirveän hyvin. Mutta mitä enemmän tämä John ajatteli tuota asiaa, niin sen enemmän se tuli siihen tulokseen, että
ainoa kunniallinen asia, mitä hän voi tässä tehdä, niin on viedä Helen vihille. Ja John koski Heleniä ja Helen sanoi, että joo, hän menee Johnin kanssa naimisiin. Mutta tässä vaiheessa mä voisin itse asiassa kertoa Helenin taustoista vähän enemmän. Eli Helen oli 5-lapsisen perheen keskimmäinen lapsi ja sen vanhemmista sanottiin, että ne oli aika väkivaltaisia niitä lapsia kohtaan ja etenkin ilmeisesti Helenin mutsi oli tosi väkivaltainen Heleniä kohtaan. Helen oli vasta vaan 16-vuotias, kun se meni sen ensimmäisen aviomiehen kanssa naimisiin ja tämä aviomiehen nimi oli Marvin ja tämä Marvin itse oli 23-vuotias, eli aika kuulostaa karmeelta. En tiedä, että oliko se silloin jotenkin ajateltiin, että tämä on ihan jees juttu, mutta todellakin siis Helen oli ihan lapsi vielä. Helen oli siis 16, kun ne meni naimisiin ja 2 vuoden päästä siitä, niin Helen ja Marvin sai niiden ensimmäisen lapsen, just tämän Brendan. Ja vuoden päästä siitä Helen synnytti toisen lapsen ja se oli poika ja se sai nimekseen Kenneth, mutta valitettavasti tämä Kenneth kuoli 6 kuukauden ikäisenä. Sen jälkeen Helen tuli vielä 3. kerran raskaaksi, mutta Helen synnytti tämän 3. lapsen kuolleena. Tämä Brenda joskus myöhemmissä haastattelussa kertoi, että mitä se muistaa, niin Marvinin ja Helenin avioliitto oli onnellinen, mutta mä en tiedä kuinka onnellinen se oikeasti voi olla, koska jossain vaiheessa niiden yhteiseloa, niin Marvin tartutti Heleniin kupan. Ja mikä on mun mielestä ihan älyttömän mielenkiintoista on se, että aikoinaan sitä kuppaa hoidettiin 2 eri keinolla. Eli siihen oli antibioottihoito, eli siihen sai penisiliinikuurin. Mutta penisiliini oli todella vaikeasti saatavissa. Ja jos ei sitä saanut, niin toinen keino oli se, että sitä kuppaa hoidettiin tartuttamalla ihmiseen malaria. Joo. Eli Helen ei siis saanut sitä antibioottikuuria, vaan sen todellakin sitä kuppaa hoidettiin tällä malarialla, mutta se kuppa niin kuin jäi kuitenkin jotenkin piileväksi sinne sen kroppaan ja aiheutti myöhemmin joitain komplikaatioita, muun muassa Helenin toinen silmä sokeutui myöhemmin. Mutta anyway, siis aika rankkaa elämää tähän asti ja sitten tosiaan Helenin ensimmäinen aviomies kuoli siellä Korean sodassa ja nyt hän deittaili Johnia ja kertoi Johnille, että hän on raskaana. John ja Helen siis päätti mennä naimisiin, mutta Jenkeissä oli semmoinen sääntö niihin aikoihin, että jokainen, joka haluaa mennä naimisiin, niin niiden täytyy käydä verikokeessa ihan sen takia, että nähdään, että onko kummallakaan osapuolella kuppa. Ja ilmeisesti se oli niin levinnyt seksitauti aikoinaan, että ne halusi estää sen taudin leviämisen väestössä. Mutta tätä testiä ei kuitenkaan vaadittu joka osavaltiossa. Ja Maryland oli yksi näistä osavaltioista. Ja Helen olikin sillain Johnille, että joo, että menkö sunkaan naimisiin, mutta mä haluan, että mennään naimisiin Marylandissa. Ja John ei varmaan sit osannut ajatella tästä mitään. Se oli sillä lailla, että okei, mennään naimisiin Marylandissa. Mutta muutama päivä ennen kuin Johnin ja Helenin piti mennä naimisiin, niin Helen itse asiassa sanoikin Johnille, että hei, että mä en olekaan raskaana. Mutta John päätti, että hän kuitenkin menee Helenin kanssa naimisiin. Niin ne menikin naimisiin vuonna 1951. Ja tämän jälkeen ne matkas perheineen Pohjois-Kaliforniaan ja vuonna 1952 Johnin vapauduttua armeijasta 2. kerran, niin ne matkas Michiganin osavaltioon, Detroitin kaupunkiin. John sai ensin töitä kirjanpitäjänä täältä Detroitin kaupungissa, mutta tämä työpaikka ei todellakaan kestänyt kauan ja John sai sieltä aika pian potkut. Sen jälkeen se löysi 2. työpaikan Kalamazoon kaupungissa jostain paperiyhtiöstä ja sielläkin hän toimi kirjanpitäjänä. Vuonna 1955 Johnille ja Helenille syntyi niiden ensimmäinen lapsi, joka oli tyttö ja se sai nimekseen Patricia, mutta sitä kutsuttiin Paddyksi yleensä. Ja vuosi sen jälkeen 1956 ne sai 2. lapsen ja tää oli taas poika ja tää poika sai nimekseen John. Eli nyt on isoisä John, isä John ja lapsi John. Ja molemmat näistä lapsista syntyi terveinä ja hyvävointisina, mutta näiden raskauksien aikana Helen oli todella huolissaan ja se pelkäsi koko ajan, että mitä niille, että voiko ne lapset hyvin ja se ei pystynyt ikinä ottaa oikein rennosti, mikä toisaalta on ymmärrettävää, koska sillä oli niin huonoja kokemuksia synnyttämisestä, pienen lapsen kuolemasta, että ei ihmekään, että sillä oli varmaan koko ajan sellainen pelko, että nämä lapset vaan ei voisi hyvin. Mutta tosiaan nämä molemmat lapset syntyi terveinä,
Mutta kuitenkin Helen ei pystynyt olla niistä mitenkään hirveän onnellinen. Ja Helenin sisko itse asiassa jossain haastattelussa sanoi, että Helen oli tunnustanut sen siskolle, että hän ei edes oikeastaan tiedä, että tykkääkö hän lapsista. No, Johnin ja Helenin avioliitto ei ikinä ollut oikein kovin onnellinen. John huomasi tosi pian, että Brenda, joka oli nyt paljon vanhempi, niin se joutui jättäytyä koulusta kotiin ja huolehtii näistä sen pienemmistä sisaruksista sillä aikaa, kun Helen makasi vuoteessa ja dokasi aika paljon. John, joka ajatteli, että hän miehenä on perheen pää ja elättää perheen, mutta Helen ei tehnyt Johnin mielestä sitä omaa osuuttaan ollenkaan. Ja John koki tosi isoa pettymystä jo tästä. Ja toinen asia, mitä sitä myös harmitti, oli se, että Heleni ei kiinnostanut uskon asiat ollenkaan. Ja niin kuin mä kerroin, että Johnille tämä luterilaisuus oli tosi keskeinen osa sen ajattelumaailmaa ja elämää, niin se oli ihan sairaan harmissa, että minkä takia Heleni ei kiinnosta nämä uskonjutut tosiaan ollenkaan. Vaikka John koki, että sen avioliitto ja sen suhde Heleniin ja se kotielämä ei ollut semmoista, mitä se olisi halunnut, että se olisi, niin se ei missään vaiheessa Helenille uskaltanut tästä asiasta sanoa mitään. Se oli, John oli vähän semmoinen perus, tiedätkö, myötäilijä, joka ei uskalla mitään omia mielipiteitä ja ajatuksia tuoda julki, vaan se niin kuin sisällään patoutti semmoista turhautumista. Ainoa, mitä se teki, niin se vaan myötäili Heleniä kaikissa Helenin vaatimuksissa ja vaan hyväksyi sen, että Helen tekee, mitä Helen tekee, vaikkakin niiden lastenkin kustannuksella, niin se ei vaan sanonut yksinkertaisesti mitään. Vuonna 1958 Helen odotti niiden kolmatta lasta. Brenda tuli jo eräs päivä kotiin ja se oli sillä, että sen mutsille ja faijalle, että hei, että mulla on teille isoja uutisia, mä oon raskaana. Ja Helen ei pystynyt käsitellä tätä ollenkaan. Se oli vaan sillä, se vaan vähän niin kuin jättäytyi taka-alalle koko hommasta, mutta Brenda myöhemmin haastattelussa on sanonut, että John oli taas täysin toista maata. Ja John otti hirveästi asioista selvää, istui Brendan kanssa alas ja niin mietti kuumeisesti kaikkia vaihtoehtoja, mitä Brendalla oli. Ja John oli ottanut selvää, että siinä lähistöllä oli semmoinen naimattomille raskaana oleville naisille oleva koti, mihin nämä naiset voi mennä asumaan sen aikaa, kun ne on raskaana ja siellä myöskin kaikessa hiljaisuudessa synnyttää niiden lapset ja antaa ne adoptoitavaksi. Ja sen jälkeen ne voi palata normielämään vähän niin kuin mitään ei olisi ikinä tapahtunut ja kenenkään ei ikinä tarvitsisi tietää siitä asiasta mitään. Tämä Brenda suostui tähän ja niin se muuttikin sinne naimattomien naisten siihen kotiin. Samana vuonna John ja Helen sai niiden kolmannen lapsen. Tämä oli kanspoika ja sen nimeksi tuli Frederick. John oli aina todella tarkka ulkoisista asioista. Ja sillä oli tärkeää, että ne näytti tietyltä ulospäin. Ja John itse pukeutui aina pukuun, se oli todella siisti. Ja se pyrkii aina tekemään esimerkiksi työnsä todella säntillisesti ja huolellisesti loppuun asti niin hyvin kuin se ikinä pystyi. Mutta siinä, missä John oli noissa jutuissa todella hyvä, niin sosiaalisesti se oli todella lahjaton. Ja John ei ikinä oikein tajunnut, että minkä takia se ei tullut oikein kovin hyvin toimeen sen kollegoiden tai pomojen kanssa. Mutta Johnista sanottiin, että se oli sosiaalisesti ihan äärimmäisen niin kuin kömpelö ja monien mielestä se oli jopa hieman ärsyttävä. Mutta John oli kuitenkin niin hyvä siinä työssään, että se sai ylennyksen ja vuonna 1959 se nousi työnjohtajan asemaan siinä paperiyhtiössä. Mutta vaikka hänellä meni töissä näin hyvin, niin Johnin kotielämä oli huonommin ja huonommin. Helen oli todella tyytymätön kaikkeen kotona. Se inhoisi ensinnäkin sitä asuinaluetta, missä ne asuu. Helenin mielestä se ei sopinut niiden arvoon ja se oli vähän niin kuin huonoa seutua siellä. Se halusi, että ne muuttaisi johonkin vähän niin kuin hienommalle asuinalueelle. Myöskin Helenin mielestä niiden asunto oli liian pieni. Ja tämän lisäksi Helen joi enemmän ja enemmän ja alkoi myöskin käyttää alkoholin kanssa sedatiiveja. Myöskin Helenin persona muuttui koko ajan epävakaammaksi ja siitä muuttui myöskin hirveän ilkeä. Helen jätti yhä enemmän ja enemmän myöskin näistä kotitöistä Johnin kontolle. Ja John oli ihan täysin neuvoton, se ei tiennyt mitä hän voisi tehdä. Että hän olisi hirveästi halunnut, että Helen olisi ottanut enemmän vastuuta kodista ja lapsista ja kaikesta tämmöisestä ja vähentäisi sitä juomista. Mutta se ei ikinä sanonut sitä Helenille. Enkä tiedä, olisiko Helen muutenkaan hirveästi häntä totellut, mutta tosiaan Helenistä alkoi pikkuhiljaa muuttua epävakaampi ja ilkeämpi. Brenda on kertonut myöhemmissä haastatteluissa, että Helenillä oli tapana näihin aikoihin ottaa eri asioita puheeksi
ja nalkuttaa niistä niin kauan, että Johnilla meni hermot. Et se otti esimerkiksi tämmöisen, että Johnin hiukset on vääränlaiset. Et, ja se vaan jankutti, että minkä takia sulla on tommoset hiukset, että minkä takia sä et voi leikkaa niitä samanlaisiksi kuin kaikilla muilla on. Että sä näytät ihan tyhmältä. Ja Helen saattoi myöskin lasten kuullen vertailla Johnin sänkytaitoja Marvinin sänkytaitoihin ja yksityiskohtaisesti käydä läpi, että miten Marvin oli ollut paljon parempi kuin John sängyssä ja miten se pystyi tyydyttämään Helenin niin paljon paremmin, että John ei ollut vaan yhtään mitään verrattuna Marviniin. Varmaan sillä on tosi kivaa kuultavaa. Vaikka se Johnin himaelämä oli aika kaameeta tässä vaiheessa ja todella epävakaata, niin sentään sillä oli töissä mennyt vielä kuitenkin jotenkuten hyvin, mutta nyt Helen alkoi soittelee Johnille myös duuniin joka päivä yhä useammin ja useammin. Monesti John oli itse se, joka vastasi puhelimeen. Ja ne työkaverit sanoivat, että ne aina tiesi, että Helen soitti, kun John muuttui ihan punaiseksi kasvoiltaan ja oli todella turhautuneen ja ahdistuneen näköinen. Ja sitten se vaan kuunteli jonkun aikaa sitä puhelua ja sen jälkeen, kun se puhelu oli loppu, niin se nousi ylös, lähti työpaikalta menee ja palasi 1-2 tunnin päästä takaisin. Jos Helen soitti semmoiseen aikaan, että John oli vaikka todella tärkeässä palaverissa ja joku sen työkaveri vastasi puhelimeen, niin Helen kuulemma aina sanoi, että nyt on tosi tosi hätä, että hän on saatava puhua Johnin kanssa just nyt. Ja jos tämä työkaveri oli sillä, että oot sä ihan varma, että voisiko tämä ottaa vaikka, että palaveri loppuu vaikka tunnin päästä, että ei missään nimessä, että sen on ihan pakosti saatava puhua Johnin kanssa just nyt, että nyt on oikeasti ihan kauhean iso hätä. Ja sitten ne tosiaan jo pysäytti palaverit ja John meni puhelimeen. Ja sitten nämä asiat oli aina just jotain tämmöisiä, että joo, että hei, että John, että sun lapsella Johnilla on likainen vaippa. Että jos sä haluut, että se vaippa vaihdetaan, niin sun on itse tultava kotiin ja vaihdettava se, koska mä en aio sitä tehdä. Se on sitten sun vika, että jos tällä lapsella on koko päivän likainen vaippa, että minä en aio sitä vaihtaa. Että jos sä haluut, että se vaihdetaan, niin sun on itse tuotava paikan päälle ja tehtävä se. Ja John, joka ei pystynyt missään vaiheessa pistää vastaan Helenille, joka oli tämmöinen ihan loputon myötäilijä, niin se aina meni sinne himaan ja teki mitä tahansa kotitöitä Helen minäkin päivänä tarvii, että John teki. Sitten se palasi aina työpaikalle ja jatkotöitä. Helenia ja Johnia pyydettiin vielä jossain vaiheessa aluksi työpaikan tommosiin sosiaalisiin tapahtumiin, mutta siinä missä John oli ihan super introvertti, se vaan seisoi jossain huoneen nurkassa ja joi yhtä juomaa, eikä osannut niinkö keskustella ihmisten kanssa luontevasti, oli niinkö kummallinen ja seisoi vaan nurkassa, niin Helen oli toista maata ja se ensinnäkin joi ihan kaameet kännit. Meni Johnin kollegoiden vaimolle juttelemaan ja kertoi, että heidän perhe on parempi kuin niiden perhe, kuinka John on paljon paremmin kouluttautunut kuin kaikki niiden miehet ja kuinka tämä työpaikka ei ollut oikeastaan Johnin arvoinen ja että ne aikoo anyway jossain vaiheessa siirtyä isompiin ja parempiin tehtäviin. Ja eikä ihmekään, että kukaan niistä vaimoista ei ihan kauheasti tykännyt Helenistä. Sen lisäksi, että se oli tommonen, niin se myöskin todella avoimesti flirttaili kaikkien vaimojen miesten kanssa. Ja itse asiassa kerran jopa suuteli jotain näistä miehistä Johnin edessä, mistä ilmeisesti jos sitten oli myöskin syntynyt aika kauhean riita. Ja näiden asioiden takia niin John ja Helen jätettiin vähän niin kuin näiden sosiaalisten tapahtumien ulkopuolelle. Ainoa mitä Johnilla oli työpaikan ja perheen lisäksi oli se seurakunta, missä John kävi. Ja ainoa ihminen, jolle John itse asiassa ikinä koskaan avautui, oli sen seurakunnan pastori. Ja tälle se kertoi aina välillä niin sen kotielämän ongelmista ja siitä, että se oli huolissaan, että saako sen lapset kunnon uskovaisen kasvatuksen, koska sen vaimo ei ollut yhtään uskonnollinen. Se pastori itse asiassa lähettikin jotain seurakunnan naisia sinne Johnin kotiin juttelemaan Helenille, mutta siitä ei ikinä tullut mitään. Helen oli siellä, että eihän kiinnosta yhtään nämä uskonjutut. Täällä seurakunnassa John toimi pyhäkoulun opettajana ja sen lisäksi sillä oli myöskin silloin tällöin lautapeli-ilta sen kaverin Jimin kanssa. Ja tämä Jim sanoi, että siinä missä toi John oli ihan superkömpelö sosiaalisesti, niin se oli ihan sairaan hyvä lautapeleissä, kaikissa tämmöisissä strategiapeleissä. Ja tämä Jim sanoi, että John voitti ihan joka kerta, kun ihan sama mitä peliä ne pelasi, niin se oli vaan ihan törkeän hyvä kaikissa tämmöisissä strategioita vaativissa peleissä. Eli palataan tähän työpaikkaan. Eli John oli siis saanut ylennyksen ja nyt sillä oli 45 alaista, mutta koska John
oli sosiaalisesti niin lahjaton ja sille kaikki tämmöinen julkinen esiintyminen oli todella hankalaa, niin nyt kun sen piti välillä puhua isojen yleisöjen edessä, niin tämä oli sille ihan sairaan vaikeeta. Ja Johnista kerrottiin, että se meni aina ihan punaisiksi näissä tilanteissa. Se ei pystynyt katsoa ketään silmiin, se vaan änkytti ja siis se oli vaan niin kuin todellakin oman mukavuusalueen ulkopuolella. Ja toinen ongelma, mikä Johnilla oli se, että nyt kun se oli työnjohtaja, niin sen tehtäviin kuului myöskin työpaikan sisäisten konfliktien selvittely. Ja kuten voit varmaan arvata, että John, joka ei muutenkaan edes himassakaan pysty mitään konflikteja selvittelemään, eikä pysty vaatii mitään, ei pysty tuoda mitään negatiivista esille, niin se ei myöskään pystynyt tätä tehdä duunissa. Ja Johnista sanottiin, että se oli liian kiltti, että se mieluummin otti vaikka joistain asioista syyt omalle kontolleen, kuin että se olisi antanut jollekin negatiivista palautetta tai selvittänyt jotain ihmisten keskeisiä ongelmia. Eli selkeästi ei mitään johtajan ainesta. Siinä vuonna John ja Helen nosti myös uuden kämpän. Ja John ajatteli, että Helenistä tulisi varmaan ehkä tyytyväisempi, jos ne muuttaisi siitä huonolta asuinalueelta, siitä pienestä kämpästä pois vähän isompaa ja paremmalle alueelle. Ja ne löysikin vähän isomman kämpän, joka oli oikeasti tosi kivalla alueella. Siellä oli muun muassa lampia ja joki niiden takapihalla, isoja vaahterapuita, isompi tontti, enemmän huoneita kämpässä ja olohuoneessa siellä oli takka ja näin. Mutta tämä muutto ei todellakaan tehnyt Heleniä kauhean onnelliseksi. Sen lisäksi, että tämä ei vaikuttanut mitenkään parantavasti niiden suhteeseen, niin nyt John oli siinä tilanteessa, että se oli laskelmoinut eka, että vaikka se joutuu ottaa isomman asuntolainan tätä kämppää varten, ja sillä oli jo entuudestaan autolaina, niin sen tulot just ja just riittäisi maksaa kaikki nämä lainanlyhennykset. Mutta mitä John ei osannut arvioida oli se, että nyt kun niillä oli isompi kämppä, niin ne tarvii lisää huonekaluja, jotta ne voisi sisustaa sen kämpän. Ja tämä kämpän sisustaminen tosiaan venytti niiden budjettia niin, että John oli kohta korvia myöten veloissa. Tällä välin Helenin ja Brendan suhde huononi ja eräänä päivänä Brenda tuli himaan ja sanoi sen mutsille ja faijalle, että hän on jälleen kerran raskaana. Mutta Brenda sanoi, että tällä kertaa hän ei todellakaan aio antaa sitä lasta pois tai tehdä mitään aborttia tai mitään tämmöistä, vaan hän seurustelee 18-vuotiaan pojan kanssa ja ne aiko mennä naimisiin, muuttaa pois kotoa ja pitää sen lapsen. Ja niin itse asiassa Brenda tekikin ja vuonna 1960 loppukesästä Brenda meni tämän miekkosen kanssa naimisiin ja ne muutti pois. John piti tämän Brendan valintoja äärimmäisen huonoina ja nyt John alkoi huolestua Paddystä, koska se mietti, että okei, jos Brenda on tehnyt noin huonoja ratkaisuja, vaikka hän on yrittänyt antaa Brendalle uskovaisen kasvatuksen, että hän haluaa varmistaa, että Paddylle ei käy samalla tavalla. Ja niin John alkoi raahaa Paddyä kirkkoon joka viikko. Helen ei tietenkään käynyt kirkossa ja Helen vaan jatkoi samalla tavalla niin kuin ennenkin. Se joi ja nyt naapurit alkoi huomaamaan, että niiden lapset leikki pitkiä aikoja pihalla ilman kenenkään aikuisen valvontaa. Helen myöskin soitti enemmän ja enemmän Johnille duuniin, mikä häiritsi Johnin työntekoa ja sen myöskin kollegat huomasi nämä soitot ja tämä tosiaan alkoi niin kuin häiritsee Johnin työntekoa. Helen ja John, koska ne asuivat pienellä paikkakunnalla, niin Johnin nämä vaikeudet maksaa sen laskuja alkoi kantautua myöskin Johnin esimiesten korviin. Ja kaikki nämä ongelmat yhdessä, eli se, että John oli kirjanpitäjä johtavassa asemassa, sen erikoisosaamista pitisi olla taloudenhallinta, niin se, että sillä itsellä meni taloudessa huonosti ja että sen kotielämä oli niin epävakaata ja että se kodin epävakaus heijastui myös Johnin töihin. Ja vielä kolmas, John oli vaan sosiaalisesti niin lahjaton. Niin nämä kolme asiaa yhdessä johti siihen, että John irtisanottiin vuonna 1960. John ei kuitenkaan kertonut tästä irtisanomisesta kotona, vaan se piti sen salassa ja etti hirveällä kiireellä uutta työpaikkaa. Ja sille ei oikeastaan kestänyt edes kauaakaan, kun se löysi uuden työpaikan semmoisesta kuin Xerox-yhtiöstä ja se sai siellä kirjanpidosta apulaisjohtajan toimen. Mutta tämä uusi työpaikka ei kuitenkaan tuonut Johnille semmoisia tuloja, kun se olisi tarvinnut ja sen velat edelleen vaan kasaantui ja kasaantui. Ja
sille tuli jatkuvasti postissa maksuvaatimuksia ja pikkuhiljaa nämä maksuvaatimukset muuttu uhkauksiksi pakkohuutokaupata niiden kämppä ja John oli tästä ihan kauhuissaan. Ja Helen oli ilmeisesti huomannut, että Johnilla ei ollut kaikki hyvin, että se oli ihan äärimmäisen huolissaan ja Helen itse asiassa ottikin tämän takia yhteyttä Johnin pastoriin ja kertoi, että Johnilla on nyt jotain meneillään. Ja samassa puhelussa se oli ilmeisesti sanonut sille pastorille kanssa, että heidän koko elämän kaikki ongelmat johtuu vaan Johnista. Että mitään, jos John olisi vaan ollut samanlainen kuin Helenin ensimmäinen aviomies Marvin, niin mitään ongelmaa heillä ei ikinä koskaan olisi ollutkaan. Eli John oli aika hankalassa tilanteessa, mutta sitten Johnia kohtasi ihan ääretön onnenpotku ja vuonna 1965 se sai työpaikan pääkirjanpitäjänä ja varapääjohtajana Jersey City Bankista. Ja tämä työpaikka toi sille myös ihan huomattavan palkankorotuksen ja tämän palkankorotuksen turvin niin se pystyi maksaa kaikki sen aiemmat velat pois. Ja nyt John ja Helen oli siinä tilanteessa, että niillä oli aika isot tulot ja ne pystyi taas katsoa isompaa ja parempaa kämppää. Ja aika pian ne löysikin uuden kämpän semmoiselta asuinalueelta kuin Westfield. Ja tämä kämppä, minkä ne löysi, oli oikeastaan semmoinen kartano melkeinpä. Siellä oli 18 huonetta, joissa melkein jokaisessa oli takka. Sitten siellä oli kaksi kerrosta, jossa molemmissa oli keittiö. Siellä oli myöskin semmoinen iso juhlatila, jonka katossa oli värjättyä lasia oleva kattoikkuna. Ja ilmeisesti tämä kattoikkuna oli hirveän arvokas Tiffany-lasista tehty, ja sen arvo oli $100,000 aikoinaan. Eli Johnin perheen rahahuolet olisi varmaan täysin ollut poissa, jos ne olisi vaan tajunnut, kuinka arvokas se lasikatto oli. John ei kuitenkaan niillä uusilla tuloilla pystynyt saamaan niin isoa lainaa, että se olisi voinut ostaa sen kämpän yksinään, vaan se päätti pyytää lisälainaa sen omalta äidiltään ja tämä äiti Alma suostui siihen lainaan, mutta se sanoi, että yhdellä eholla, että hän antaa lainan, jos hän saa muuttaa asumaan Johnin ja Helenin luokse. Ja koska siellä oli se yläkerta, jossa oli oma keittiö ja vähän niin kuin oma asuinyksikkö, niin ne suostui, että se menisi sinne yläkertaan asumaan. Ja niin Alma muutti heidän luokseen. Ja jonkun aikaa niiden elämä oli aika tasasta ja ihan ok, mutta sitten John sai potkut tästä Jersey City Bankin duunipaikasta. Sen jälkeen Johnilla oli seuraavan 6 vuoden aikana eri työpaikkoja, mutta mitään näistä duunipaikoista se ei ikinä pystynyt pitämään hirveän pitkään. Et se sai jokaisesta niistä potkut ja loppujen lopuksi oli siinä tilanteessa, että sillä oli ihan äärettömät velat. Se oli jo käyttänyt omat rahat loppuun ja myöskin se oli alkanut nostaa sen äidin tililtä salaa sen äidin varoja. Ja käyttänyt niitäkin ihan hirveät määrät. Ja silti se oli siinä tilanteessa, että se ei vaan pystynyt maksamaan enää sen laskuja. Se oli myöskin työtön, mutta se ei ollut tietenkään kertonut sen perheelle siitä, että se on työtön, vaan joka aamu tavalliseen tapaan se nousi ylös, puki puvun päälle, valmistautui vähän niin kuin, että se olisi menossa töihin, hyppäsi autoon, mutta sitten se ajoi läheiselle juna-asemalle, missä se vietti kaikki päivät ottaen päiväunia, lueskelle lehtiä ja sitten se myöskin kuumeisesti mietti, että mitä hän voisi tehdä. Ja sillä välin sen velkojat lähetti hirveät kasat maksuvaatimuksia ja pian nämä maksuvaatimukset jälleen kerran muuttu uhkauksiksi pakkohuutokaupata sen kämppä. Ja John ei taaskaan tiennyt mitä tehdä. Se oli jo niin hankalassa tilanteessa ja työtön ilman minkäänlaisia tuloja, että se alkoi miettiä jo aika radikaaleja ratkaisuja. Ja tässä juna-asemalla aikaa viettäessään hän tuli siihen tulokseen, että hänellä on vaan 3 vaihtoehtoa. Yksi olisi se, että hän tappaisi itsensä, mutta sitten kun hän ajatteli sitä asiaa tarkemmin, niin hän tulikin siihen tulokseen, että ei, että tämä ei ole hyvä setti. John sanoi, että luterilaisen uskonnon mukaan itsemurha on synti ja hän mietti, että ei se käy päinsä, että hän tappaa itsensä, niin hän joutuu saman tien helvettiin ja sitä hän ei halua. No, toinen vaihtoehto oli se, että he vaan tekee vararikon ja niiden kämppä menee alta. Kaikki niiden omaisuus myydään ja niillä kuitataan velat. Ja sen jälkeen ne asuu täysin sosiaalisen tuen turvin. Ne elää hirveässä häpeässä ja etenkin toi John joutuu kokemaan kauheata häpeää siitä, että hän ei ole pystynyt elättää perhettään. Ja hän on periaatteessa niin huonosti omasta mielestään hoitanut omat hommansa. Ja John myöskin ajatteli, että jos ne joutuu elämään hirveässä köyhyydessä, niin se helposti vie ihmiset huonoille poluille ja sitä kautta niin
John ajatteli, että niillä kaikilla lapsilla ja Helenillä on iso riski joutua kadotuksen tielle, niin tämäkään ei ollut vaihtoehto. John ajatteli, että kolmas vaihtoehto oli, että hän tappaisi koko perheensä. Ja se ajatteli, että jos hän tappaisi koko perheensä, niin ne kaikki pääsisi saman tien taivaaseen. Ja sitten hän voisi itse joskus myöhemmin, kun hän on elänyt elämänsä siihen pisteeseen, että hän kuolee, niin sitten hän voisi kuolinvuoteellaan pyytää syntejään anteeksi. Ja sen jälkeen hänellä olisi itselläkin chanssit päästä sinne taivaaseen. Ja sitten hän voisi olla sen perheen kanssa yhdessä siellä taivaassa sitten kivasti. John siis päätyi tähän perheen tappohommeliin. John sanoi, että saman tien kun se oli päätynyt tähän ratkaisuun, niin kaikesta tuli todella suoraviivasta ja se tiesi tasan tarkkaan, mitä hänen piti tehdä. Ja niinpä hän ensimmäiseksi varmisti, että hänellä on kaksi asetta. Hänellä oli jo yksi ase, jonka hän oli aikoinaan tuonut toisesta maailmansodasta tuliaisena. Se oli 9 millin pistooli. Toinen ase, minkä se sai, niin oli sen faijan vanha 22 kaliberin revolveri. Nyt kun sillä oli kaksi asetta, niin se osti itsellensä panoksia ja meni tuommoiselle tarkka-ampumisradalle ja harjoitteli siellä tosiaan tarkka-ampumista. Yhtenä päivänä myöskin John oli jopa kysynyt omalta perheeltä, kun oli syömässä illallista, että hei, että mitä te haluatte, että teidän ruumiille tehdään, jos te nyt sattuisitte kuolemaan? Että haluatteko te niinku polttohautauksen vai haluatteko te niinku ihan tavallisen arkkuhautauksen? John myöhemmin kertoi haastattelussa, että joo, sitten me keskusteltiin koko ilta siitä, että mikä on kenenkin tahto. No, marraskuun 9. päivä vuonna 1971 oli se päivä, kun John päätti pistää tämän koko suunnitelman käytäntöön. Sinä aamuna John yritti olla mahdollisimman samanlainen kuin kaikkina muinakin aamuina, ettei se herättäisi mitään epäilyksiä kessäkään. John heräsi, pukeutui niin kuin normaalisti, huolehti, että kaikki lapset lähti kouluun ja sen jälkeen se meni keittiöön ja keitti kahvia. Ja Helen, joka tuppasi aina heräämään myöhemmin kuin John, lompsi siinä vaiheessa keittiöön, otti itsellensä kupin kahvia ja istahti pöydän ääreen. Sanoi Johnille jotain, että hyvää huomenta tai jotain tämmöistä. Ja siinä vaiheessa John lähestyi Heleniä takapäin, osoitti sitä takaraivoon pistoolilla ja ampui. Helen kuoli saman tien. Sen jälkeen John käppäili portaat ylös yläkertaan, missä sen äiti Alma söi parhaillaan aamupalaa. Ja tämä Alma oli sillä, että hei, John, että mitä ihmeen mekkalaisia talakerrasta kuuluu? Ja John vastasi tähän, että joo, että sitä mä itsekin ihmettelin, että mä luulin, että se tuli täältä yläkerrasta. Sen takia mä tulin tänne tarkastaa, että onko täällä jotain vielä. Sen jälkeen John pussasi sen äitiä poskelle, osoitti tätä takaraivoon aseella ja ampui tämänkin. Ja tämä Alma kuoli myöskin saman tien. Sitten John meni takaisin alakertaan, putsasi kaikki verijäljet, mitä oli koitunut siitä Helenin taposta, raahastan Helenin ruumiin sinne juhlatilaan, mihin hän asetteli myöskin lattialle makuupussin. Sitten laittoi tämän Helenin ruumiin siihen makuupussin päälle makaamaan. Ja sitten se meni yläkertaan, yritti raahata Alman ruumiin sieltä alakertaan samaan paikkaan, mutta Alma oli liian painava ja se ei mitenkään jaksanut raahata sitä, niin se jätti sen sittenkin yläkertaan. Sen jälkeen John lähti postiin käymään ja hän kertoi siellä postissa, että niiden koko perhe oli vähäksi aikaa muuttamassa Pohjois-Carolinaan, koska Johnin äiti oli tullut sairaaksi ja halusi mennä sinne viettää jonkun aikaa sen äitin kanssa, niin että älkää jalko posteja, että pitäkää niitä mielellään tallessa ja sitten kun he tulee takaisin, niin he ilmoittaa kyllä ja sitten sen postinjakelu voi jatkaa normaalisti. Sen jälkeen John meni himaan, teki samanlaisia puheluja joka puolelle, muun muassa lasten kouluihin ja harrastuksiin ja kaikkialle, mistä ne voisi niin kuin ihmetellä, että miksi niiden perheestä ei kuulu mitään. Sen jälkeen John söi lounasta, koska ehkä sillä oli nälkä. Iltapäivällä Patty soitti Johnille, että voisiko se tulla hakea sitä aikaisemmin koulusta, koska se ei kokenut vointiaan hirveän hyväksi. Ja Johnin mielestä oli ihan kauhean hyvä onnenpotku hänelle, koska hän oli koko ajan ollut vähän niin kuin huolissaan, että mitä hän tekee, jos kaksi lasta saapuu kotiin samaan aikaan. Se ei halunnut, että kukaan sen perheen ja sen tajuaa, mitä niille käy ennen kuin ne on tapettu, koska se ei halunnut ilmeisesti, että ne kärsii. Sitten se miettii, että kaikkein sen suurin ongelma hänellä olisi se, että jos kaksi lasta tuli samaan aikaan kotiin, niin sen pitäisi päättää, että kumman se tappaa ennemmin. Ja tietenkin toinen niistä aina sitten kerkeisi kärsiä vähän sen aikaa ja nähdä, että mitä, tai tajuta, että mitä niille on tapahtumassa. Mutta nyt sillä oli hyvä mäihä, koska se voisi hakea Paddyn aikaisemmin koulusta. Ja niin se hakikin sen.
Ja kun ne, saman tien kun ne tuli kotiin, niin se tähtäsi Paddyäkin takaraivoon aseella, ampui tämän tappaen sen saman tien. Sen jälkeen se teki sen ruumille samalla tavalla, raahasen sinne juhlatilaan makuupussin päälle, siivosi ne murhasta tulleet jäljet ja jäi odottaa seuraavaa lasta. Seuraavaksi kotiin tuli 13-vuotias Fredrik, ja tämän Fredrikin John tappoi samalla tavalla, raahasi sen ruumiin sinne juhlatilaan makuupussin päälle. Ja viimeisenä kotiin saapui John, ja John oli vähän sitkeämpi kaveri. Kun John oli ampunut tätä sen lasta Johnia takaraivoon, niin John jäikin sätkimään siihen lattialle, eikä kuollutkaan heti, niin John ampui sitä todella monta kertaa rintakehään tappaen sen sitten lopullisesti. Vihdoin se oli siis tappanut koko sen perheen, se raahasi myöskin tämän Johnin ruumiin sinne juhlatilaan. Sen jälkeen se peitti kaikkien näiden ruumiiden kasvot liinalla, piti niille hartaustilaisuuden, istahti sen jälkeen alas ja alkoi kirjoittaa kirjeitä. Ja yksi näistä kirjeistä oli suunnattu sen seurakunnan pastorille, missä se tunnusti nämä murhat ja kertoi tälle pastorille, että minkä takia hän oli päätynyt näihin tekoihin. Ja siinä samassa kirjassa se vähän niin kuin sanoi kanssa, että nyt hän tietää, että hänen perhe on taivaassa ja kuka tietää, mitä niille olisi käynyt, jos hän ei olisi niitä tappanut. Että ehkä ne olisi loppujen lopuksi joutunutkin helvettiin, että hyvä niille näin. Sen jälkeen John meni nukkumaan ja seuraavana aamuna heti herätessään, niin se etti koko kämpästä kaikki valokuvat, mitä se ikinä pystyi löytämään, ja repi ja leikkasi niistä omat kuvansa irti. Ja tämän se teki sen takia, että kun se tietää, että jossain vaiheessa nämä murhat kuitenkin tulee julki, niin kun ne tekee näitä etsintäkuulutusjulisteita, niin se halusi, että niillä ei ollut mitään valokuvaa, mitä ne voisi käyttää niissä etsintäkuulutusjulisteissa. Sen jälkeen John asetti sen talon lämmitysjärjestelmän mahdollisimman alhaiseksi, niin että se ruumiiden mätänemisprosessi olisi mahdollisimman hidasta. Sen jälkeen se laittoi joka ikisen lampun, mitä koko talossa oli päälle, ja lopuksi se laittoi jostain musiikkisoittimesta klassista musiikkia soimaan repeatillä sillain, että se soi siellä vaan jatkuvasti niin kauan, kunnes joku oikeasti fyysisesti tulisi paikan päälle ja sammuttaisi sen laitteen. Mä unohdin muuten sanoa, että siinä edellisenä päivänä, kun se oli käynyt siellä postissa, niin se myöskin kävi pankissa, mistä se nosti kaikki loput omat rahansa, mitä sillä oli, ja myöskin kaikki sen äitinsä säästöt ihan viimeistä penniä myöten. Eli nyt kun se oli tappanut siis koko perheensä, se oli saanut kotona kaikki aseteltua niin kuin se halusi, niin, ja sitten se oli vienyt loput rahat, mitä sillä oli, niin se hyppäsi autoonsa, ajoi John F. Kennedyn lentokentälle ja katosi täysin. No, miten nämä murhat sitten paljastui? Kesti oikeasti yllättävän kauan, että kukaan edes osasi kaivata tuota perhettä. Ja vaikka naapurit huomasivat, että onpa ihmeellistä, että minkä takia listien perheillä on jatkuvasti valot koko ajan päällä. Ja sitten alkoi huomaa, että pikkuhiljaa yksitellen ne valot alkoi sammua, mutta kukaan ei siltikään osannut epäillä mitään ihmeellistä. Itse asiassa Patrician harrastelijateatterin ohjaaja oli ensimmäinen, joka osasi epäillä, että nyt kaikki ei ole ihan täysin hyvin. Mä varmaan unohdin sanoakin aikaisemmin, mutta siis tosiaan joo, tämä Paddy harrasti näyttelemistä, mikä Johnin mielestä oli ihan kauhean huono juttu. Että se oli syntinen ammatti ja se ei todellakaan toivonut, että Paddystä tulisi näyttelijä, mutta Paddy oli todella innostunut siitä ja jatkoi edelleen harrastelijateatterissa. Koska toi John ei ollut koskaan hirveän kannustava ton Paddyn harrastelijateatterin suhteen, mutta se harrastelijateatterin ohjaaja Iliano taas oli, niin Paddylle ja tälle Ilianolle tuli aika läheinen suhde. Ja ne keskusteli paljon asioista yhdessä. Ja toi Iliano kertoi itse asiassa, että kerran toi Paddy oli itse asiassa sille sanonut, että Paddy pelkää, että joku päivä sen isä tappaa koko niiden perheen. Ja varmaan sen takia, mitä tämä Paddy oli joskus sanonut, plus se, että se ei ollut kuullut Paddystä yhtään mitään todella pitkään aikaan, niin tämä Iliano alkoi olemaan todella huolissa. Ja sitten tämä asia kaiveli sitä niin paljon, että eräänä päivänä se oli vaan sillä että okei, mun on pakko mennä listien talolle ja katsoa, että kaikki on siellä hyvin. Se sai puhuttua sen teatteriassistentin Barbaran lähteä sen messiin, ja niin ne ajoi sinne listien talolle. Ja ne käppäili siellä kurkkiikkunoista sisälle, ja tässä vaiheessa itse asiassa listien naapurit oli sillä että hei, että tuolla on kaksi jotain todella epämääräisen näköistä tyyppiä. Ne ajatteli, että ne on jotain murtovarkaita, ja niinpä ne soitti poliisit paikalle. Ja kun tämä poliisi saapui paikalle, niin tämä Iliano ja Barbara kertoi tälle poliisille, että ne on todella huolissaan tästä perheestä, että ne oikeasti pelkää, että jotain on nyt todella pahasti vialla. Ja yhdessä ne huomasivat, että siellä
talossa oli yksi ikkuna, joka ei ollut lukittuna. Tämä Barbara ja Iliana sai ylipuuttua sen poliisin menee sinne kämpän sisälle ja saman tien, kun se sai tökättyä sen ikkunan auki, niin sitä vastaan tuli ihan kammottava haju. Sä varmaan tiedät, mikä siellä haisi, nimittäin se poliisi ainakin tiesi, että mikä siellä lemuaa noin pahalta. Se poliisi päätyi ensimmäiseksi sinne keittiöön ja siellä keittiössä huomasi, että ei hitto, että täällä on ihan järkyttävä määrä tämmöisiä verilänttejä, mitä on selkeästi joku yrittänyt pyyhkiä pois, mutta sitä oli vähän niin kuin joka puolella. Ja sen jälkeen se päätyi sinne juhlatilaan, missä se löysi kaikki 4 ruumista. Sen jälkeen se meni vielä yläkertaan, mistä se löysi Alman ruumiin. Ja ainoa, kenen ruumista siellä ei löytynyt, niin oli tietenkin perheen isän ruumis. Joten saman tien koko maanlaajuinen ajojahti alkoi siitä päivästä. Pari päivää sen jälkeen, kun nämä ruumit oli löytynyt, niin poliisi löysi John Listin auton sieltä John F. Kennedyn lentokentältä, mutta ne ei saanut mitään muuta vihjettä siitä, että missä tämä John voisi olla. Sen jälkeen meni 2 vuotta, eikä Westfieldin poliisilaitos saanut mitään uutta vihjettä, ne ei edennyt mitenkään niissä tutkimuksissa, ja John List eli, missä elikin, ihan normaalia omaa uutta elämäänsä. 2 vuotta näiden murhien jälkeen, niin Westfieldin poliisilaitos palkkasi semmoisen henkilön kuin Bernard Tracyn. Ja tämä Bernard kiinnostui tästä murhatapauksesta tosi paljon, ja se ei halunnut, että tämä jää jotenkin niinku unohduksiin. Vaikka ne ei ollut saanut yhtään mitään uusia johtolankoja, niin se halusi, että on koko ajan kuitenkin aktiivinen keissi. Vuonna 1986 tämä Bernard itse asiassa lähestyi semmoista lehteä kuin Weekly World News, ja pyysi, että voisiko tämä lehti tehdä tästä John Listin tapauksesta artikkelin. Ja tämä lehti suostui siihen, ja tämän artikkelin yhteydessä ne laittoi siihen John Lististä olevan kuvan. Ja sillä aikaa mielenkiintoista kyllä Coloradossa semmoinen nainen kuin Wanda Flannery luki tämän artikkelin. Ja sit se oli sillä että hei, että tässä artikkelin kuvassa oleva mies näyttää erehdyttävästi samalta tyypiltä, kuka asuu tuossa mun naapurissa. Mutta mun naapurin nimi on kyllä Bob Clark. Mutta se oli niin vakuuttunut, että John List ja toi Bob Clark oli sama tyyppi, että se meni sen Bob Clarkin vaimolle Doloresille näyttää sitä artikkelia. Se oli sillä lailla, että hei, et, eikö sun mielestä tämä mies tässä artikkelissa näytä ihan samalta kuin sun mies? Mutta Dolores oli sillä että ei todellakaan, että hänellä on maailman kiltein ja ihanin ja kuuliaisin ja uskovaisin mies, että se ei todellakaan niinku murhaisi ketään. Ja tämä Wanda oli sillä että no ei kai sitten. Ja aika pian tämän jälkeen, kun tämä oli tapahtunut, niin se Bob Clark ja Dolores muutti sieltä Coloradosta pois Virginian Richmondiin. Niillä oli kuulemma tullut siellä Coloradossa jotain taloudellisia ongelmia, ne päätti aloittaa uudestaan siellä Virginian osavaltiossa. Niistä murhista kerkesi kuluu 17 vuotta ja Bernard Tracy ei ikinä unohtanut tätä keissiä, mutta ne ei tosiaan saanut minkäänlaisia uusia johtolankoja. Bernard ajatteli, että hän lähestyy semmoista jenkkisarjaa kuin America's Most Wanted. Ja tämä sarja oli sellainen, että ne otti joka jaksossa jonkun tämmöisen ratkaisemattoman amerikkalaisen rikoksen ja ne kävi sitä läpi ja tätä sarjaa juonsi semmoinen mies kuin John Welsh, ja niiden tarkoitus oli auttaa näiden rikoksien ratkaisemisessa ja myöskin niiden rikollisten kiinni saamisessa. Ensimmäisellä kerralla, kun toi Bernard Tracy lähestyi tätä sarjaa, niin ne ei kiinnostunut siitä ollenkaan, mutta sitten vuoden päästä siitä, eli 18 vuotta niiden murhien jälkeen, niin tämä America's Most Wanted itse asiassa kiinnostukin tästä keissistä. Ja tämä sarja palkkasi oikeustieteellisen kuvanveistäjän semmoisen kuin Frank A. Benderin tekemään tästä John Lististä muotokuvan. Semmoisen muotokuvan, mikä esittäisi Johnia, miltä se näyttäisi 18 vuotta sen jälkeen, kun se teki ne murhat. Ja tämä Frank otti tämän työn vastaan ja konsultoi Michiganin oikeushallinnon profiloijaa semmoista kuin Dr. Richard Walteria, ja sitten ne vielä palkkasi 3. henkilön FBI:n specialistin Gene O'Donnellin. Ne 3 yhdessä mietti, että minkä näköinen John List voisi olla. Ja ne tuli 3 siihen tulokseen. Ensinnäkin tämä profiloija sanoi, että koska toi John List oli uskonnollinen, niin se ei turvautuisi mihinkään plastikkakirurgin toimenpiteisiin muuttaakseen ulkonäköä. Myöskään se ei luultavasti olisi hirveän urheilullinen eikä noudattaisi mitään hirveän tiukkaa ruokavaliota. Sitten ne yhdessä katsoi myöskin
Johnin vanhempien kuvia ja niiden perusteella miettii, että miten vanhemmilta periytyvät vanhenemisen merkit näkyisi myös Johnin kasvoilla. Ja viimeiseksi toi Gene O'Donnell digitaalisesti vanhensi Johnin kuvaa semmoiseksi, miltä se voisi näyttää nykypäivänä. Ja se referenssikuva, mitä ne käytti, niin siinä oli Johnilla semmoiset mustat paksusankaiset silmälasit, ja ne ajatteli, että Johnilla luultavasti on vieläkin samanlaiset silmälasit. Ja kun ne sai tämän veistoksen ja kuvan valmiiksi, mä laitan tähän videolle kuvan siitä veistoksesta, mun mielestä se on aika mielenkiintoista, miten oikeeseen ne osu oikeasti tällä veistoksella, miten hyvin ne pysty ennustamaan, että minkä näköinen John oikeasti oli. Ja kun tämä America's Most Wanted-jakso tästä John-lististä julkaistiin, niin todella pian ne sai 250 eri puhelua koskien tätä tapausta. Ja yksi näistä puheluista tuli itse asiassa Coloradosta, ja sieltä yksi nimettömänä pysyttelevä ihminen kertoi, että tämä henkilö, tämä John List näyttää todella paljon samalta kuin eräs Bob Clark, joka asui aikoinaan Coloradossa, mutta joka myöhemmin muutti Virginiaan Richmondiin. Ja mikä on mun mielestä tosi mielenkiintoista, niin tämä henkilö, joka halusi pysytellä nimettömänä, niin se oli tämän Wanda Flannerin, sen naisen, joka ensimmäiseksi epäili tuota Bob Clarkia, niin sen serkku. Poliisilla oli tässä vaiheessa John Listin sormenjäljet, ja mä en muista, että mistä ne oli ne saanut, että oliko ne armeijasta vai oliko ne sieltä ampumaradalta vai silloin, oliko se joutunut jättää ne silloin, kun se osti niitä panoksia. Mutta anyway, niillä oli ne John Listin sormenjäljet, ja nyt ne hankki seuraavaksi Bob Clarkin sormenjäljet. Ja kun ne vertasi niitä keskenään, niin ne huomasi, että ne on tismalleen samanlaiset. Eli John List oli vihdoin jäänyt kiinni. Ensimmäinen päivä kesäkuuta vuonna 1990 John List pidätettiin. Ja John, a.k.a. Bob Clark, niin pitkään väitti, että hän on eri henkilö. Että hän on Bob Clark, hän ei missään nimessä ole John List. Mutta poliisit aina niissä kuulusteluissa oli vaan sillä, että come on, me tiedetään, että sä oot John List, että anna jo olla, että tunnustaisit nyt vaan, niin pääset helpommalle. Ja sit kun niitä todistusaineistoja Johnia vastaan vaan kerääntyi ja John oli sillä, että okei, fine, että mä oon John List. Ja Johnia vastaan nostettiin syytteet ja sitä syytettiin tosiaan 5 ensimmäisen asteen murhasta. Ja se tuomittiinkin 5 elinkautiseen. Ja silloin kun tämä tuomio luettiin siellä oikeussalissa, niin kerrottiin, että se oikeussalissa jengi repesi ihan täysillä iloitsee ja ne hurrasi ja ne oli ihan mielissään, että onneksi se sai niin kovan tuomion. Ja John elikin koko loppuelämänsä vankeudessa ja kuoli 22-vuotiaana vankilassa keuhkokuumeeseen. Eli tämmönen oli John Listin keissi. Mä ajattelin, että mä tässä lopussa sanon omia ajatuksia, mitä mulla tuli tässä näin. Eli ehkä mua eniten jäi mietityttää se, että John sanoi kaiken aikaa, että hän teki nämä murhat sen takia, että hän halusi suojella omaa perhettä. Hän halusi, että se perhe joutuu helvettiin. Se halusi suojella niitä, että niiden ei tarvinnut elää köyhyydessä tai huonoissa oloissa tai että niiden ei tarvitsisi kohdata sitä häpeää, mikä sen mielestä niiden perhettä olisi kohdannut, jos olisi paljastunut, kuinka huonossa taloudellisessa tilanteessa ne oli. Mutta mitä mä itse ajattelen, niin mä uskon enemmänkin, että mä uskon, että John vaan sanoi näin kaikille, että se ei vaikuttaisi niin hirveältä ihmiseltä kuin se oikeasti oli. Se ei ikinä pystynyt antaa kenellekään negatiivista palautetta, se ei pystynyt minkälaisia ongelmia ratkaisemaan tai ylipäätänsä edes keskustelemaan ongelmista tai edes myöntämään, että on ongelmia. Ja sitten kun se oli siinä pisteessä, että koko sen kulissi oli romahtamaisillaan, niin se ei keksinyt mitään muut vaihtoehtoa. Tai se ajatteli vaan, että paras vaihtoehto hänelle itselleen on tappaa koko perhe, muuttaa muualle ja aloittaa alusta. Ja se ratkaisu oli sille kaikkein paras. Se kehitti tämmöisen tarinan, varmaan suojellakseen osaltaan ehkä omaa psyykettään, mutta sitten ehkä enemmänkin sitä omaa imagoa, että hän ei ole niin paha ihminen kuin ihmiset ajattelee, että hän oikeastaan teki kaiken tämän suojellakseen muita. Ja nyt ne on kuitenkin taivaassa, että mikä niillä on hätä tässä näin. Mutta tämä oli mun ajatus tästä. Jos sulla on herää jotain omia ajatuksia tästä, niin please kirjoita ne tuohon kommenttiboksiin. Mä mielellään luen ja kommentoin niitäkin itse sitten. Mutta mä teen seuraavan tämmöisen tosielämän rikosvideon ensi sunnuntaina. Eikä tässä muuta kuin hyvää loppupäivää ja nähdään ensi videolla.